Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Ja. Eka hyppää minä, sit hyppää Nino. Meiti. Sit hyppää Arttu. Ja viimeisenä. Ja viimeisenä Saati. Perhoverkki vaan sun hypystä jotain. No, mä tarviin siihen sua. Oho. Mehän tullaan. Oottekö te valmiita tähän? Meikäläni sit. Se on Nino vuoro. Painat sen. Eiköhän mennä. Come on! Mä Nino! Se meit sen vuoro, ha? Tupakko! Seuraavaksi hypätään kaikki neljä yhtä aikaa, kaikki samaan aikaan ilmaa. Onks jengi valmiin siihen, ha? Ootteks ikinä nähnyt mitään näin siistiä ennen, ha? Let's go! Okay, okay. Let's go! Se on pakko äänestää meille! Come on! Ai että, mikä fiili! Kuulitte varmaan, mitä toi eka ei sano. Se on pakko tehdä! Katsotaan, onko pakko äänestää varmaan myös ja pakko teidän kohta kommentoida, mutta oliks tää nyt sit niin sanotusti hyppy suoraan finaaliin? Todellakin oli! Se oli pakko olla! Se oli pakko olla sit! Erkku, mä en ole ihan varma, mulla on jotenkin semmoinen fiilis ja muistikuva, että sä et välttämättä ihan noista korkeista paikoista tykkää, niin välittyykö sinne toi kymppitornin korkeus ruudunvälityksen sinne penkkiin? Siis välittyy. Oli tosi oikeasti hienoa, että me nähtiin hidastettuna noi teidän temput, koska silloin osas vielä enemmän arvostaa, että kun ei ehtinyt räpäyttää silmiä, niin näki, että mitä sinne oikeasti tapahtui. Mutta mä jotenkin kestän teitä, tää teidän luukki. Tuossa siis joku pukufirman mainospojat, jotka hyppii tommosia uskomattoman hienoja temppuja. Kiitos, että olette mukana tässä ohjelmassa. Kiitos paljon, kiitos. Hullun rohkeaa hommaa, josta ei uskallusta puutu. Tässä tulee todistetuksi myös se, että asenne ratkaisee aina. Iloa, pelottomuutta, rohkeutta ottaa riski. Nyt me nähtiin, mitä te oikeasti osaatte. Kiitos. Se on just näin. Kiitos! Te olette niin hulluja, I love it! Siis todella, todella viihdyttävää. Kyllä se on pakko äänestää. Suomen kansa pitää nyt äänestää teitä. Ehkä unohtuu se, että kaikki mitä te teette vaatii älyttömän paljon taitoa. Se vaatii kehohallintaa ja koko tämän lajin idea on se, että se näyttää vähän häsläämiseltä ja sillä, että mennään vaan ja roiskastaan. Tämä oli edelleen viihteellistä. Ja mua kiinnostaa se, että mihin asti te vielä voitte viedä tämän, koska mä haluan nähdä tätä lisää. Tää oli mahtavaa. Kyllä me päästään vielä huomattavasti tästä korkeammalle ja myös hypyissä vielä on paljon lisää annettavaa. Mä haluan sitä nähdä. Kiitos, te olette huikea. Pojat, turvallisuus ennen kaikkea sitten. Tänään pelistä putoo pois. Hei, putoo pois. 5 esintöä. Damn!